HJK ry on klubiyhteisön yli 110-vuotias sydän. Kaupunginosatoimintamme liikuttaa yhteensä tuhansia lapsia, nuoria ja aikuisia ympäri Helsinkiä. Akatemiassa me kasvetaan ammattilaisiksi kotimaan ja maailman kentille. Tähtinämme loistavat pääsarjatason naisten joukkue sekä miesten joukkue HJK Klubi 04. Luomme vahvan kivijalan HJK Oy:n miesten pääsarjatason joukkojen toiminnalle. Tuomme liikunnan riemua joukkuetoiminnan lisäksi tuottamalla leirejä, futiskouluja, turnauksia ja liikunnallisia tapahtumia. Myös liikunnalliset iltapäiväkerhomme tarjoavat sadoille lapsille turvallisen ympäristön kasvaa ja kehittyä. Seurallamme on kunniakkaat perinteet ja kunnianhimomme taso on korkealla. Haluamme olla pohjoismainen huippuseura. Se ei tarkoita pelkästään mestaruuspokaaleja ja maajoukkueen edustuksia. Haluamme valjastaa osaamisemme yhteiskuntamme liikkumattomuushaasteen edessä. Luomme toimintamalleja, jotka innostavat liikkumaan, jotta sekä yksilöt että yhteiskuntamme voisivat jatkossa paremmin. Tavoitteenamme on lisätä aktiivista elämäntapaa koko klubiyhteisössä, myös alueellamme ja asiantuntijoidemme kautta valtakunnallisesti. Panostamme liikunnan ja yhdessä tekemisen iloon ja luomme asiakaslähtöisiä palveluita. Myös yhdessä tekeminen on meille erittäin tärkeää. Haluamme olla Suomen paras kumppani aktiivisen elämäntavan edistämisessä. Yhteisönä haluamme olla kiinnostava. Seinämme ovat leveällä, niin arvomaailmassa kuin käytännön toiminnassakin. Klubissa on paikka ja aktiivista toimintaa jokaiselle, ikä- ja tasoryhmästä riippumatta. Urheilutoiminnan kivijalkana toimiville vapaaehtoisille me luomme entistä monipuolisempia ja mielenkiintoisempia rooleja. Klubilaisen side seuraansa on pitkä ja vahva. Liikunnan riemua voi löytää useista lajeista. Jalkapallosta kiinnostuneille tarjoamme Suomen parasta jalkapallotoimintaa. Voidaksemme olla paras, on pelaajaputkemme oltava tuottava ja edustusjoukkueidemme kansainvälisellä tasolla. Tarjoamme huipulle tähtääville polun kansainväliselle kentille. Harrastamisen riemua etsiville mahdollistamme sopivan tasoryhmän kaikissa ikäluokissa. Tavoitteisiimme pääsemme takaamalla valmennuksen, tukitoimintojen ja arjen prosessien kilpailukykyisen laadun. Optimoimme olosuhteemme koko seuraamme palveleviksi. Kivijalkanamme toimii organisaatio, jossa jokaisella on hyvä olla. Jokapäiväistä toimintaamme ohjaavat arvomme. Kasvu, kunnianhimo ja klubilaisuus. On vain yksi klubi!